mun elämän arvojärjestys on semmoinen, että mun poika on ykkössijalla. Siihen asti, kun mä hänet synnytin 41-vuotiaana, mulla oli koirat ykkössijalla. Sitten kun mä hänet sain vanhana jo, niin arvoasteikko muuttui, että nyt on koirat sitten siinä niin kuin hyvin tokana. Mä oon joskus sanonut mun ystävälle, että mua ihan pelottaa joskus, että mä puristan jonkun koiran hengiltä, kun mä rakastan niin paljon niin kuin sitä ja pidän niin kuin sitä, että jotenkin ne on vaan, kun ne on niin viattomia, ne on niin lojaaleita ja ne ymmärtää mua ja ne tietää mun asioista varmaan kaikista eniten, että mä oon puhunut niille kaiken. Mulla on ollut nyt hirveästi kuolemantapauksia mun elämässä, menetyksiä, erittäin läheisiä ihmisiä ja mun täytyy sanoa se, että tietysti mun suurin tuki on ollut mun poika, mutta sitten nämä koirat on ollut ihan uskomattomia. Että poika kuitenkin käy koulussa päivissä ja tälleen, niin mä oon ollut hyvin niin kuin, huonossa kunnossa kotona niin kuin fyysisesti ja psyykkisesti myös. Niin mä oon saanut koirilta halauksia ja sitten ne tulee aina niin kuin mun luo, kun ne huomaa, että jos mä itkenkin, niin ne tulee lohduttamaan ja ne antaa mulle sitä voimaa sit niin kuin jaksaa, että mun on pakko niin kuin jaksaa olla äitinä niin kuin tässä porukassa, että ne on vaan semmosia kavereita. Toi Lady täytti itse asiassa eilen jo 13, mutta nyt ne vietetään sitten viikonloppuna ja mä nyt teen tässä sitten niin kääretorttupohjasta kakkua ja sitten noita torttuja tuossa on paistellut me yleensä vietetään silleen niitä synttäreitä aina juhlistamalla ystävien kanssa. Mä laitan ruokia hyvin usein, tarjoan sitten porukoille ruuat ja sitten on tietysti kakkukahvit aina kanssa. Ne on ihan suosittuja, että meillä saattaa käydä vieraat semmoinen 30. On joskus varmaan ollut 50kin jonkun koiran syntymäpäivillä. Että ne tulee niin kuin ripottaen tulee ja menee, että ei se tarkoita sitä, että ne on niin kuin samaan aikaan kaikki. Ja nämä on semmoinen meidän elämän juttu, niin kuin me vietetään meidän omatkin syntymäpäivät aina, niin miksei sitten koirienkin. Ulkomailta asti tulee porukka, kun kansainvälinen näyttely. Ja mä oon ollut niissä ja mulla oli edesmennyt Ripsa, oli semmoinen veteraani sit, kenen kanssa mä kävin aina, kun se voittaminen oli niin makeeta. Siellä oli kyllä yksi toinen hirveän hieno narttu mikä usein päihitti meidät, mutta kyllä me silti pokaaleet saatiin ihan kuukausittain. Täällä on mulla sitten nämä pois nukkuneet, niin täällä on erilaisia uurnia täällä. On tommonen ja mä oon kirjoittanut sinne pohjaan nimen ja mulla on tarkoitus kolvaa sitten sinne syntymäaika ja kuolinpäivä. Nämä oli ennen silleen, että mä aina itkin, kun mä näitä katsoinkin pelkästään, mutta nyt pystyn ne pitää kädessä. Sitten mä oon tämmösiä nyt viimeiset ottanut sitten tämmöiseen puuvilla pussiin. Ja pidän ne täällä muovissa, että ne ei niinku pölyty. Täällä on useampi nyt meidän pikkusista täällä tämmöiseen laitettu. Nämä on aika söpöt. Niin nämä mun on tarkoitus sitten ottaa semmonen iso uurna ja laittaa ne kaikki sinne ja sit mä voin sitä pitää edelleenkin niin kuin kotona vaikka. Mutta mulla on kyllä eläinten hautausmaalla. Siellä on hautapaikka ja se on ollut vuodesta 86 asti jo mulla. Niin sinne vois kans viedä tietysti. Mulla on semmoinen tuttu pariskunta, millä on koira ja se koira aina matelee mun eteen ja se on aina hirveästi mielistelee. Se ei normaalisti ole yhtään sellainen ja se mies on sanonut, että sussa on kyllä Sari
koirakuiskaajan niin kuin elementit, että